Terve! Pleikalla syödään. Pistä nyt sitä iton ääntä siihen. Niin just. Siis tää ei toimi. Kai te näette, että tää ei toimi. Sanokaa vain jotain. Mitä? Kyllä tää ei oikeesti toimi. Tää pleikkari ei toimi. No okei, mä en pistä ääntä. Vittu. Mä tarvitsin jonkun, missä mä istun. No istu vaikka rahilla. Kai te näette nyttenkin, joo näette. Tossa todella hyvin. Kyllä. Sori, mä oon vähän edessä ehkä. Mut mä alan pelaa. Nyt te kaikki on hiljaa, mä soitan Aliin. Häh? Nyt te kaikki on hiljaa, mä soitan Aliin. Sä et täällä pelleillä. En pelleillekään, mutta voi olla täällä. En petellä.
tosiaan, mä en voi ihan hyvin tätä tehdä, mutta mä aion tehdä tän hyvin, että mä voin myös pelata. Siis... Oho. Sori. No. Tää video kestää pikkasen kauan. Mä joudun hakemaan tosi monta juttua tänne alle. Että mä sitten katon mahuu pelaamaan. Että mä katon mahuu pelaamaan. Mä voin maistaa turpa on hevosen muna. Niin, en mä varmaan sitä syö. Mä nyt tän katon mun pleikkoa. Mä syön chihuahua. Ei heo. Mä olin just chihuahua. Siis tossa mun ohjaan. Joo, moi. Ja kestää pitkä. Ei helvetti, ei kiinnosta. Mä pelaan. Voitakaa, että minä muuten... Oi junta. Sori, se meni pikkasen pimeäksi. Mitä helvettiä Jimmy saa lähetellä? Mä otan tuhkamunat. Mä katon kuinka kauan tää on jo kissannut. Ei sulla mitään väliä vaikka. Katotko sä mun videoita? Joo. Hyvä, että oot silti katsomassa mun videoita, etkä sen surkeen Jerkkuboi eleensä. Oikeas, älkää kilahtaa. Sori. Ei oikein. Minne mä pääsen? Mutta ei niin hyvin nyt. Tos mä en voikaan pelata. Noin sulle. Ei tarvii kai tyynyn. Tuolla noin. Tuolla on. Koska ei mulla nyt mitään muuta. Se siis kattoo YouTube-videoita. Mä en jaksa noita videoita. Oottakaas pikkuinen.